Joo, eli tervetuloa takaisin kaikki munkin puolesta. Tuossa tauon aikana vähän Sirkan ja Stiinan kanssa keskusteltiin, että miten tätä lähdetään viemään eteenpäin. Mietittiin, että olisi kiva ehkä kääntää järjestystä, että se ikään kuin häntäpään, aakkoshäntäpään hankkeet ei ole koko aika sitten viimeisiä, että lähdetään käänteisessä järjestyksessä näitä sitten kommentoimaan. Ja ajateltiin, että yksi meistä aina ikään kuin alustaa kunkin hankkeen, ja sitten me kaikki sitten vapaamuotoisesti voidaan kaksi muuta ikään kuin kommentoida tai lisätä tai täydentää tarvittaessa. Ja meillä on lupautunut sitten myöskin Invalidiliitosta Elina Nieminen kommentoimaan meidän puheenvuorojen jälkeen yleisesti näitä hankkeita ikään kuin ohjausryhmän jäsenen näkökulmasta. Mut mietin, että voitaisiko alkuun vetää tällainen ikään kuin yleinen fiiliskierros, että minkälaisia ajatuksia, fiiliksiä, niin kuin nämä puheenvuorot ja ylipäätänsä nämä hankkeet ja hankesuunnitelmat, hankehakemukset on meissä herättänyt. Ole vaikka hyvä, Sirkka. Hei kaikille. Minkälaisia ajatuksia? Päällimmäisenä oikeastaan mulla tuli semmoinen syvä luottamus siihen, että tästä oikeasti tulee hyvä juttu. Me ollaan eletty monenlaisia vaiheita tässä hankesuunnittelussa ja nyt tässä vähän päätöksentekovaiheessakin, mutta nyt tavallaan se into ja ilo, mikä sieltä kentältä pulppuaa, niin mä uskon, että sen voimalla me saadaan loistava lopputulos. Joo, vähän samanlaisia tuntemuksia ja ajatuksia. Tosiaan kesällä tutustuin teidän näihin hankesuunnitelmiin ja siinä kohtaa ajattelin, että on kyllä kovin monenlaista ja erilaista tekemistä, mikä on sinänsä niin kuin rikkaus tässä, että saadaan monelta kantilta tätä asiaa tarkasteltua. Mutta nyt sitten, kun te olitte siellä linjojen päässä kertomassa siitä, mitä ajattelette tehdä ja kuinka, niin jotenkin erityisesti niin kuin ilahduttaa se, että saadaan näkyväksi kaikki tämä osaaminen, mitä Suomessa jo tästä asiasta on, ja sitten, että päästään yhdessä niin kuin tekemään sitä Suomen mallia henkilökohtaisesta budjetista vammaispalveluissa. Joo, omalta osaltani voin ikään kuin jakaa, mitä Sirkka ja Stiina tuossa sanokin, että se on tietynlainen, mitä Sirkka muun muassa sanoi, että sellainen luottamus, että nyt päästään niin kuin etenemään ja päästään sitä näitä malleja ikään kuin luotaamaan ja lähdetään siihen kehittämis- ja tutkimus- ja kokeilutyöhön. Ja itse omalta osaltani voin myös sanoa, että niin kuin kun noita hankehakemuksia luki tuossa loppukeväästä, alkukesästä, niin itse niin kuin innostui siitä, että miten paljon erilaista tekemistä, ideoimista, erilaisia niin kuin yhteistyökumppanuuksia on näissä alueellisissa hankkeissa ajateltu, että innolla odotan, että miten tämä kaikki lähtee nytten käyntiin. Mutta jos sitten ikään kuin näistä itse alueellisiin hankkeisiin mennään sitten tarkemmin. Tosiaan voidaan aloittaa vaikka Vaasa-Laihia yhteistoiminta-alueesta. Ja siellähän oli tämä oman näköistä elämää -hanke, ja missä tavoitteena muun muassa itsemääräämisoikeuden, osallisuuden ja tällainen valinnan mahdollisuuden vahvistaminen. Ja nämä on mun mielestä niin kuin äärimmäisen niin kuin keskiössä, mitä tulee niin kuin henkilökohtaisen budjetointiin ikään kuin ehkä tällaisella ideologisella tasolla. Ja siellä oli puheenvuorossa tulikin esille, että siellä on näitä erilaisia, hyvin laajasti erilaisia kohderyhmiä, joita ei ole vielä toistaiseksi kuitenkaan niin kuin ikään kuin betonoitu, että siellä on tällaista tietynlaista joustavuutta hankkeessa sisälle leivottu. Ja sitten ehkä sen voisin vielä nostaa ylös, että mukavasti myös niin kuin
aika heterogeenisiä nämä hankekumppanit, että siellä oli Kelaa ja TE-toimistoja, että uskon, että hyvin laaja-alaisesti pystytään tätä HB:ta siellä tarkastelemaan. Ja sitten yksi asia, mikä muistelin tuolta hankesuunnitelmasta, joka tuli sieltä Vaasan Laihian suunnalta, oli se, mikä ei ehkä ainakaan, mä en muista, että olisi tässä puheenvuorossa tullut esille, mutta itse muistelen, että siellä oli kiinnitetty huomiota tällaiseen ikään kuin kulttuurilliseen moninaisuuteen, mikä ainakin omasta mielestäni oli niin kuin erityinen niin kuin vahvuus tai tällainen erityispiirre tässä Vaasa-Laihian hankekokonaisuudessa. Oliko teillä Sirkka tai Stiina vielä jotain niin kuin omaa kommenttia tai mietteitä, millä haluaisitte lisätä tai täydentää? No, aika tyhjentävä oli se sun pikaesitys, että mulla ei oikeastaan ole mitään. Onko sulla, Stiina? No, mä olisin ehkä kommentoinut mitä Vaasa-Laihia nostaa esiin tässä näissä työpajoissa käsiteltäviksi teemoiksi, niin ilahdutti se, koska ne on nyt niitä ihan samoja teemoja, mitä me joudutaan myös, tai saamme, pääsemme myös täällä yhteisesti pohtiin niin kuin ihan tässä kansallisessa hankkeessa, että mitä palveluja budjetti voi sisältää, mitä mahdollisuuksia, haasteita, riskejä asiakkaan kannalta siihen voi sisältyä, niin nämä on just niitä myöskin yhteisesti pohdittavia ja tutkittavia asioita tässä hankkeessa. Samaten kuin tämä yhtenä kohtana oli tämä luoda käytännön henkilökohtaisen budjetoinnin prosessi. Varmasti sitä muissakin alueellisissa hankkeissa tehdään ja sitten niin kuin yhdessä myöskin kehitetään. Samaten tämä kielellinen asia mulla oli huomiona, että hyvä, että tulee toisaalta myös tämä suomen ja ruotsinkielisyys tässä esiin, mutta myös niin kuin tulkkauspalvelut, viittomakielisten ja puhetulkkauksen tarve tässä henkilökohtaisessa budjetoinnissa ja tämä monikulttuurisuus, niin nämä olisin erityisesti tästä Vaasa-Laihian hankkeesta maininnut. Joo, pitäisikö edetä sitten, onko Vantaan hanke meillä sitten seuraavana? Okei. Joo. Mennään sitten myöhemmin se Verso. Oliko Verso seuraavana? Anteeksi. Joo, oli, mutta ei se nyt kai haittaa. Ota sä ensin Verso. Versosta, okei. Joo. Tuossa aamupäivän esityksessä nousi esiin ja samaten Verson ja Päijät-Hämeen tässä hankesuunnitelmassa, niin itseeni sosiaalityön tutkijana miellyttävinä asioina tämä, erityisesti tämä henkilöstön osaamisen lisääntyminen tässä hankkeen läpi, se on varmaan myöskin ihan koko tämän ministeriön rahoittaman koko hankkeen niin kuin yhtenä ajatuksena, että oli se Suomen malli loppupäässä sitten ihan minkälainen tahansa, niin tässä sekä niin kuin vammaispalvelun asiantuntijoiden ja päätöksentekijöiden ja asiakastyötä tekevän henkilöstön osaaminen lisääntyy ja se nousi kivasti tässä hankesuunnitelmassa esiin. Samaten kuin tietysti tämä ihan ydinasia henkilökohtaisessa budjetissa, niin tämä asiakkaiden osallisuuden näkökulma ja sen lisääntyminen omassa asiassa ja laajemmin kehittämistyössä, eli mukana näissä kehittämishankkeissa. Ja sitten toinen asia, mikä itsellä osui silmään ja mistä tykkäsin, koska siitä näkökulmasta varmaan tätä ylipäänsä sinne hallituksen esitykseen suuntaan menevää kehittämistyötä tehdään, että mitä niin kuin nykylainsäädäntö mahdollistaa ja missä tulee sen nykylainsäädännön rajat vastaan, eli mitä tarvii muuttaa, mitä uutta tarvii säätää, niin tämä, että toteutetaan näitä kokeiluja niin kuin nykylainsäädännön mahdollistamin keinoin, niin viehätti jotenkin mua tässä suunnitelmassa myös.
ja sitten se tiedon visualisoinnin asia, kokemusten hyödyntäminen, asiakkaiden aikaisempien kokemusten hyödyntäminen ja se tilannekohtaisuus, joo, se oli yksi, minkä mä kanssa täältä nostin, että työntekijät tuottamassa ajatuksia siitä, että missä tilanteissa tämä henkilökohtainen budjetti tulisi kysymykseen. Tämmöisiä nousi mulla sieltä. Mä voisin ihan heidän nostamistaan odotuksista pari pointtia nostaa. Eli he toivo selkeää koordinointia, eli se oli selkeästi haaste hankkeen koordinoijalle tähän taloon päin. Ja he toivo sujuvaa yhteistyötä ja nopeata liikkeelle lähtöä, niin näihin voin kyllä yhtyä ihan iloisin mielin. Joo, musta tuntuu, että Stina ja Sirkka aika hyvin pajatson tyhjensikin. Mulla oli paljon samoja huomioita. Mulla on täällä ympyröitynä ja alleviivottuna muun muassa, mikä mua kiehto tässä esityksessä, oli tämä tiedon visualisointi. Ja tosiaan tämä jäsennetty alueellista tietoa siihen lainsäädäntötyön tueksi, joka todella niin kuin omaa sydäntäni lämmitti tässä esityksessä. Ja tosiaan nämä sujuva yhteistyö ja näin poispäin. Eipä mulla varmaan sen enempää Verson Päijät-Hämeen hankkeesta. Tuolta tuli ilmeisesti toivomusta, että voitaisiinko Tampereen Pirkanmaan seuraavaksi hanke käsitellä. Heillä on ilmeisesti aikatauluhaaste tuossa kello 2 maissa, että jos hypätään sinne Pirkanmaan suuntaan, onko ok? Kun se vaan täältä löytyy muistiinpanoista sellainen käytännön haaste, mutta odottakaa nyt monesko se on tossa. Joo. Aloitanko sitten minä siitä? Joo. Halusin Tampere-Pirkanmaan, moni muukin halusi sitä kommentoida, mutta kun se on se mun rakas kotikaupunki, niin mä sain nyt sitten luvan, että minä saan kommentoida sitä Tampereen ja Pirkanmaan hanketta. Siellä nousi muutama pointti. Ensinnäkin se, että siellä Pirkanmaalla aiotaan tehdä aika pienellä rahalla hanke säästeliästi, mutta mä uskon, että se onnistutaan toteuttamaan sen takia, kun siellä on 60 ammattilaista valmiiksi verkostoissa tätä kehittämässä. Ja sen lisäksi valtavat järjestöjen ja palveluntuottajan verkostot. Tampereella on jo paljon kehitetty henkilökohtaista budjettia myös aikaisemminkin. Ja Pirkanmaalla on omaishoidon, perhehoidon ja henkilökohtaisen avun keskus, joka on vahvana tekijänä mukana tässä hankkeessa. Ja mun mielestä se on hieno ajatus, että siellä kunnassa tehdään palvelutarpeen arviointi ja päätökset, mutta tämä keskus tukee sitten ihmisiä siinä, että miten näitä palveluita voidaan hankkia. Ja muutenkin Tampereella, niin kuin monessa muussakin hankkeessa, tutkaillaan paljon sitä, että mitä tukea henkilö tarvitsee, jotta henkilökohtainen budjetointi onnistuu. Tampereella oli tavallaan kaksi osa-aluetta tavoitetta, eli se tavallaan nimenomaan se ihmisten näkökulma, mitä tarvitaan, että henkilökohtaisesta budjetoinnista tulee hyvä käyttäjien näkökulmasta, ja sitten toisaalta tämä ammattilaisen osaamisen kehittäminen, sosiaalityön, sosiaaliohjauksen, palveluohjauksen osaamisen kehittäminen. Ja sitten ehkä haluaisin nostaa erityisesti asiakasryhmistä Pirkanmaan hankkeessa tämän kuurosokeat henkilöt. On erittäin tärkeää, että me kokeillaan hanketta erilaisten ihmisten kanssa. Ihmisten, joilla on hyvin erilaisia tarpeita. Ja tietysti vielä viimeisenä lakimiehenä ilahduttaa, että Tampere ja Pirkanmaa haluaa tuoda lihaa lakiesityksen ympärille sitä odotellessa. Joo, erinomaisia kommentteja
hyvin pitkälti heijastaa myös omia fiiliksiäni tämän Tampereen Pirkanmaan hakemuksen luettuna ja nyt tämän esityksen kuultuani. Mun mielestä oli myös hienoa, että siellä oli huomioitu, että niin kuin tätä HB:tä lähdetään tekemään yhteistyössä muun muassa tulevaisuuden sote-keskusohjelmahankkeen tai paikallisen tulevaisuuden sote-keskusohjelmahankkeen kanssa. Että se on varmasti tärkeää, että nämä ikään kuin kulkee käsi kädessä eteenpäin. Täällä THL:ssä on muun muassa Päivi Nurmikoikkalainen usein sanonut, että me ollaan ikään kuin tulevaisuuden sote-keskuksen kainalossa. Että me ollaan periaatteessa itsenäinen hanke, mutta mennään eteenpäin kainalossa tai käsikynkässä. Mutta ei mulla sen muuta. Onko Stiinalla vielä? No ihan lyhyesti näihin vielä edellisiin puhujiin kompaten, niin jäi mieleen ja kirjoitin isolla ylöskin, kun Tampereen omassa esittelyssä oli tämä, että käyttökelpoisuutta haetaan, niin se oli mun mielestä ihan niin kuin just asian ytimessä ja käyttökelpoisuutta just asiakkaan ja ammattilaisten näkökulmasta ja sitten, että minkälaista tukea asiakas ja ammattilainen siinä HB:ssä tarvitsee. Ja sitten ihan vaan tähän sote-asiaan liittyen, niin just hauskasti tuli esiin ne kaikki eri tasot tässä, että tavallaan se maakunnan yhteistyö koko Pirkanmaa tai paljon toimijoita on siellä mukana ja sitten kumminkin niin kuin mainitaan tämä, että se päätöksenteosta vastaa kukin kunta, mutta näiden yhteisten kriteerien pohjalta ja sitten, että kaikki asiakkaat on siinä mukana niin kuin kohderyhmänä ja yhdessä tätä kehittämässä, niin hyvä juttu. Eli tuohon käyttökelpoisuuteen liittyy vielä se, että jotta HB:stä voisi tulla aito vaihtoehto, niin sen oikeasti pitää olla käytettävissä ja sellainen. Meidän täytyy tehdä sitä niin hyvää, että se on oikeasti aito vaihtoehto. Mitäs sitten? Joo. Muistanko väärin vai hypättiinkö äsken Vantaan yli, kun mentiin Tampere-Pirkanmaalle? Otetaanko Vantaa sitten tähän väliin? Joo, voiko te näkisitte nämä mun muistiinpanot, niin näin. Yritän selvitä näiden kanssa. Eli Vantaa taisi olla mun rasti kanssa aloittaa. Joo, siitä vaan. Ensinnäkin siitä, missä toimintaympäristössä Vantaalla henkilökohtaista budjetointia kehitetään, niin siellä 90% palveluista ostetaan. Näin olin kuulevinani. Ja se on tietysti paljon, ja he itse totesivat, että silloin se palvelun tuottaminen on aika haavoittuvaa. Ja mitä Vantaalla myöskin korostettiin, niin ihmisoikeusnäkökulmaa, sitä ihmisen omaa osallisuutta, joka toki kaikissa muissakin hankkeissa on ihan se punainen lanka. Palveluiden osalta niin vantaalaiset haluaa kehittää uudenlaisia palveluratkaisuja. Eli siellä halutaan laajentaa palveluvalikkoa perinteisten palveluiden ulkopuolelle. Ja tätä kautta hankkeella haetaan elinvoimaista palveluverkostoa. Ja jotta ihmisillä on valita, mitä apua tukea tarvitsee ja palveluita, niin se tarvitsee nimenomaan sitä elinvoimasta palveluverkostoa ja myöskin ehkä sitten palveluiden ulkopuolelta vielä avun ja tuen tuottajia. Vantaalla haetaan myös asennemuutosta, mikä on erittäin tärkeä osa henkilökohtaisen budjetoinnin kehittämistä. He puhuvat innovatiivisuudesta ja innovatiivisuuden alla on tämmöiset muistisanat kuin digikulttuuri, kolmas sektori ja läheisverkosto. Siinäpä oikeastaan, mitä minulle jäi mieleen. Onko Stiina sulla? Haluatko täydentää? No, sulla oli kattavasti siinä niitä asioita. Täältä Vantaan hankesuunnitelmasta nostin näitä,
mitkä on näitä meidän yhteisesti kanssa pohdittavia asioita, että tarkasteltava budjetin arvon määrittelyä ja käyttöä sekä budjetin käyttöön annettavaa tukea. Eli tämä varmaan on yksi semmoinen kaikissa tai useimmissa hankesuunnitelmissa korostuva asia, tämä käytön, HB:n käytön tuki ja sitten toisaalta nämä niin kuin sen määrittelyyn ja rajaamiseen liittyvät asiat, niin ne vaan vielä tästä nostaisin. Joo, mulla on paljon samaa kuin teillä. Nimenomaan tämä asennemuutos, mitä nyt hankkeella tavoitellaan, niin se resonoi mulla. Ja sitten kun oli Vantaalla näitä odotuksia suhteen tai mallien jatkokehittämisen suhteen niin kuin lainsäädännön puitteissa, että nimenomaan tätä sitten, tai mahdollisen tulevan lainsäädännön puitteissa, niin tätä nimenomaan varmasti tarvitaan. Se on oikein hyvä. Ja ylipäätänsä, että hankkeen opit sitten juurtuu näiden uudistuneiden työtapojen kautta. Että se on tosi tärkeää. Ja niin kuin Sirkka ja Stiina taisi ehkä molemmat sanoa, että just se, että HB sitten mahdollistaa aivan näitä uusia palveluratkaisuja. Että se on ihan ytimessä. Eipä mulla muuta. Mennäänkö sitten tuonne Keski-Uudellemaalle, Keusat? Joo. Kuuntelin sitäkin puheenvuoroa tässä aamupäivällä mielenkiinnolla erityisesti tätä aikaisempaa kokemusta, missä oli ollut paljon asiakkaita mukana Keski-Uudellamaalla tässä palvelusetelikokeilun, henkilökohtaisen budjetin kokeilussa. Ja ajattelen, että kaikki nämä aikaisemmat kokemukset, mitä eri alueellisilla hankkeilla on, niin on tosi suureksi hyödyksi nyt tälle jatkotyöstämiselle. Mutta erityisesti täältä suunnitelmasta olin näitä päätavoitteita nostanut, mitkä on ihan keskeisiä näitä meidän yhteisiä kysymyksiä myös, että ja mitä olen jo aikaisemmin maininnut, mutta nämä toistuu. Nämä millaista tukea HB:lla tulisi järjestää ja millaisille asiakkaille HB soveltuisi, niin ne mulla nousi täältä. Sitten myöskin se, että määritellä millaista tietoa ja työkaluja asiakkaat sekä asiakasohjaajat tarvitsevat HB:n käyttämiseen, niin tästä sosiaalityön prosessin tutkimisen näkökulmasta, niin just nämä toimijuudet ja niihin tarvittavat tuet henkilökohtaisen budjetin käytössä niin on kiinnostavia ja tulee ajankohtaiseksi varmaan kaikissa alueellisissa hankkeissa ja tässä yhteisessä pohdiskelussa ja myöskin ne roolit siihen liittyen, että on niin kuin asiakas ja sitten on sosiaalityöntekijä ja sitten on eri nimillä puhutaan tästä tuesta, mitä siihen OB:n käyttöön tarvitaan ja sitä meidän tarvii myös olla tässä hankkeessa yhdessä määrittelemässä. Joo, ja sitten se HB:n arvon määrittely tuli tässä myöskin esiin, varmaan ihan niitä yksiä keskeisiä kysymyksiä koko hankkeessa. Oikeastaan tuo Vantaan hanke, niin jäin siinä miettimään sitä kysymystä, että Vantaalla ikään kuin kohderyhmä on asetettu niin, että on tiettyjen palveluiden asiakkaita. Sitten taas esimerkiksi Espoon hankkeessa kehitetään tiettyä palvelua järjestämistapana. Ja jotkut hankkeet lähtee ikään kuin siitä itse asian kehittämisestä. Et meillä on myös niin kuin ne tulokulmat on aika erilaisia eri hankkeissa. Joo, mulla oli ihan just sama, ihan jalat suustani veit. Mun mielestä on mielenkiintoista, miten nämä eri alueelliset hankkeet ikään kuin noudattaa eri logiikkoja tässä niin kuin ikään kuin kehittämisessä. Et tosiaan, kuten Sirkka sanoit, niin tässä Keusotessa niin kuin nämä kohderyhmät on nimenomaan päiväaikaisen toiminnan, omaishoidon tuen, kuljetuspalvelujen sekä sit asunnon muutostyön ikään kuin asiakkaat. Et on lähdetty ikään kuin tällainen palvelujen ikään kuin perspektiivistä
tai asiakkuuksien perspektiivistä ehkä katsomaan. Sitten mun mielestä on myös mielenkiintoista tässä Keusoten kokonaisuudessa, että Keusoten valtuusto on jo vuonna 2019 eli viime vuonna tehnyt tämän periaatepäätöksen tästä HB:n käytöstä palvelujen järjestämistapana, että sekin varmaan tuo ehkä oman lisämausteensa sitten tähän hanketyöhön. Mitäpä muuta? Musta tuntuu, että aika oikein ansiokkaasti kommentoitte, että eipä mulle muuta oikeastaan jäänyt. Sitten saat jatkaa. Minä saan ilmeisesti jatkaa, eli mennään Etevaan. Hetkinen, mä kaivan täältä muistiinpanoni. Joo, tuosta Etevan hankkeesta mulla jäi erityisesti niin kuin päällimmäisenä mieleen, että mä jotenkin ajattelin, että tässä on Etevan hankkeessa on eräällä tavalla kaksi tällaista pilaria, joista toinen on tämä ikään kuin Etevan ja Kelan pilari ja toinen on tämä Etevan ja ikään kuin KVPS:n ikään kuin toiminta tai pilari ja sitten tosiaan tämä Kelan ja Etevan ikään kuin yhteistyönä tulee tämä ikään kuin yhteistyöviranomaistahojen ja palveluntuottajien ja asiakas- ja omaisyhteistyö ja sitten KVPS tai suunta sitten pilari olisi sitten näitä niin kuin järjestöyhteistyötä, asiakasraateja, yhteisöllisiä palveluita ja näin poispäin. Sitten mä tykkäsin myös tästä ajatuksesta, että sitten kun lähdetään sitä hanketyötä tekemään, niin se asiakas ikään kuin tuo sen oman kotikuntansa tähän niin kuin Etevan hankekokonaisuuteen. Se oli mun mielestä aika jännä lähestymistapa myös. Oikein hieno. Mitäpä muuta? Sitten ehkä mielellä voisin tuohon Kelan rooliin palata, että tämä on nimenomaan tämän kansallisten ikään kuin reunaehtojen ja ehkä rajoitustenkin ymmärtäminen, se Kelan osaaminen, joka tuo tällaisen ikään kuin ymmärryksen tähän Etevan hankkeeseen ja varmasti myös tähän koko hankekokonaisuuteen on erittäin arvokasta. Mutta oliko se teillä? Mä haluaisin nostaa kohderyhmänä Etevan hankkeesta erityisesti ne ihmiset, jotka tarvii hyvin paljon ja monenlaista apua ja tukea. Nostivat esille myös haastavat asiakkaat ja haavoittuvat asiakasryhmät. On tärkeää, että palveluita kehitetään myös heille. Ja sitten mä haluaisin nostaa vaan täältä kivan sloganin, jonka kuulin Etevan esittelyssä. Eli yhteistyö tuo ihmisiä yhteen. Musta se oli kiva. Me ollaan oikeasti ihmiset ihmisinä yhdessä tekemässä. Se on tosi tärkeää tässä hankkeessa. Joo, tuohon olisi ollut hieno lopettaa, mutta mulla oli täällä vielä tärkeä kommentti tästä Etevan ja siitä, että kun tähdätään siihen ehdotukseen hallituksen esitykseksi tällä tutkimuksella ja kehittämisellä tässä hankkeessa, niin tämä yhdenvertaisuuden näkökulma jotenkin tuli mulla vahvasti mieleen tässä tätä Etevan hankesuunnitelmaa tarkastellessa, että nimenomaan, että millä saadaan se malli semmoiseksi, että se on yhdenvertainen ja saavutettava, selkokielinen ja siinä on huomioitu se erilainen, eri mittainen tuki, mitä erilaiset ihmiset tarvii ja tuetun päätöksenteon ja toisaalta tämän henkilökohtaisen budjetin tuen niin kuin rinnakkaiset tai hyvin likeiset kysymykset tässä näin, niin riippumattomasta tuesta puhutte tässä, riippumattoman tuen toimintamalli tai linkkityöntekijä tai millä nimikkeellä, niin nämä oli semmoisia, mitkä jotenkin erityisesti tästä suunnitelmasta nousi esiin, eli nämä viestinnän, kommunikaation ja siihenkin liittyvän toimijuuden asiat. Hyvä, kun sä nostit ne esille. Nämä on ihan äärettömän tärkeitä kehittää tässä.
Kyllä. Sitten, onko Essote vai mikä se? Joo, Essote taitaa olla seuraavana käsittelyvuorossa. Jatkan. Me mennään niin vauhdikkaasti nämä eri kaikki maailmat tai maakunnat tai alueet läpi, että ei meinaa pysyä itsekään mukana. Mutta täällä mä olin monta kertaa kirjoittanut ja kirjoitin aamupäivänkin aikana sen tuen, eli tässä jotenkin suunnitelmassa kanssa korostuu, että sopiva hankkeella haetaan avun ja tuen järjestämisen toimintatapaa, jossa henkilö on itse keskiössä, joo, ja sitten, että niin, tykkäsin tästä tavasta, millä Essote sanotti näitä asioita, mitä kaikki ollaan tässä tekemässä, niin henkilön ymmärrys omista oikeuksistaan ja sitten vapaus määrittää omaa suuntaa ja sitten saada tarvittaessa suunnitteluun tukea, niin se oli jotenkin niin kuin pähkinänkuoressa niin kuin nämä ymmärrys omista oikeuksista ja vapaus määrittää omaa suuntaa ja sitten se tarvittava tuki, niin ehkä tiivistää sen, mistä mä tässä erityisesti kiinnitin huomion. Ja sitten toinen asia se, että peruspalvelut yhdistettynä sitten tähän lähiyhteisön tarjoamiin mahdollisuuksiin, niin jotenkin siinäkin tämä suunnitelma niin kuin sanotti sitä, että miten tullaan ulos niistä nykyisistä niin kuin laatikoista tai mitä nykylainsäädäntö niin kuin saa meidät ajattelemaan vammaispalveluista, niin tässä oli tavallaan käännetty jotenkin sitä ravisteltu sitä laatikkoa sillä tavalla, mitä mä ymmärrän, että henkilökohtaisella budjetilla ylipäänsä niin kuin haetaan, että juu, peruspalvelut, mutta sitten sitä muuta, mikä vastaa niin kuin ihmisen tarpeisiin. Ja sitten oli se roolikartat, jotain mainitsin tuossa aikaisemminkin jo näistä rooliasioista, niin just, että kuka tekee mitäkin ja kuka tukee ketäkin, niin ne on mun mielestä semmosia kans täältä nousevia niin kuin yhteisiä tärkeitä kysymyksiä. Tuohon voi olla helppo jatkaa. Saanko Iiro ensin? Joo, totta kai. Väliä sulta taas sanat suusta. Essote korosti, että heidän hankkeensa tärkeimpiä elementtejä, hankkeen ydintä on hyvä elämä, että se on iso tavoite. Eli ihminen itse, asiakas on keskiössä. Ja siihen tarvitaan tukea, luottamusta ja vuorovaikutusta sekä tiivistä yhteistyötä. Voiko sitä sen paremmin sanoa? Ja palveluista he totesivat, ei yli, ali eikä ohimitoitusta. Teit niin kuin lupasit, että sanat suusta. Mullakin on, että tämä nimenomaan vältetään yli, ali ja ohimitoitus palvelujen suhteen ja sitten palvelujen ja avun ja tuen oikea ja oikeanlainen kohdistus tai kohdentaminen, niin se johtaa sitten niinku tällä niinku hyvinvoinnin lisääntymiseen. Ja se on varmasti niinku sellainen HB:n ihan ydinmahdollisuus, jos ja kun saamme sen Suomen mallin. Ja sitten mä oon myös tänne kirjannut, että Essoten hankkeessa on erittäin laaja tämä kehittäjäkumppaneiden kirjo. Ja se varmasti lupaa sitten moninaisia näkökulmia, moninaista osaamista hankkeen käyttöön ja palvelukseen. Mutta eipä mulla muuta. Voisin tästä suoraan jatkaa sitten ja mennään hieman etelämpää, että lähdetään Espooseen päin. Espoo-hanke oli, sekin noudatti tällaista tietynlaista ehkä omaa logiikkaansa, mitä tulee ikään kuin tällaiseen näkökulmaan näissä alueellisissa hankkeissa. Ja tosiaan Espoon hankkeessa, kuten kuulimme tuossa aamupäivällä, niin keskitytään näihin liikkumista tukeviin palveluihin, jossa nämä mallit
ymmärsin oikein, että on kolme tällaista mallia, jotka on niin kuin teoria- ja käytännön tasolla osittain jo tuttuja ja niitä sitten kehitetään. Mutta toivotaan myös sitten, että niin kuin hankkeen aikana syntyy myös mahdollisesti niin kuin uusia tällaisia malleja ja ratkaisuja. Ja mun mielestä myöskin, tai on tässä Espoon ja Länsi-Uudenmaan muiden kuntien hankkeessa mielenkiintoista nimenomaan tällainen niin kuin joustava ikään kuin taksipalveluiden ja joukkoliikenteen yhdistäminen sellaiseksi niin kuin eheäksi liikkumisen kokonaisuudeksi asiakkaalle. Ja myös on kirjannut, että tavoitteena on tuoda konkreettista tietoa eri vaihtoehdoista. Se on mun mielestä erittäin tärkeää, kun ajatellaan sitten sitä kansallistakin kehittämistyötä. Mutta oliko teillä kommentteja Espoosta ja Länsi-Uudeltamaalta? No, olisin voinut just siihen kommentoida, että suunnitelmaan sisältyy, että tehdään asiakaspäätöksiä niin kuin voimassa olevan lainsäädännön perusteella, niin siitä mulla heräsi ajatus, että onko tämän alueellisen hankkeen sitten mahdollinen anti myös tähän niin kuin kansalliseen kehittämiseen se, että tulee näkyväksi se, että mikä nykylainsäädännössä, missä ne rajat tulee vastaan ja mitä rajoja sitten tai halutaan rikkoa tai mitä uutta niin kuin säätää nimenomaan liikkumisen tuen ja henkilökohtaisen budjetoinnin osalta, niin semmoinen ihan konkreettinen asia tuosta tuli. Ja sitten jotenkin just tämä yhdistäminen niin kuin joukkoliikenneratkaisujen parempi hyödyntäminen tai liittyykö siihen niin kuin joukkoliikenteen esteettömyyskysymyksiä ja muuta, niin, ja sitten tämä henkilökohtainen budjetointi, niin mä ajattelen, että jotenkin tässä on tämä niin kuin henkilökohtainen on tässä niin kuin poliittista, vammaispoliittista, että tässä tulee tämmöisiä jänniä kyllä erilaisia niin kuin yhteyksiä ja rajapintoja kuin muissa alueellisissa hankkeissa, mitkä voi ja varmaan parhaassa tapauksessa niin kuin hyödyntää toisiaan nämä alueelliset ideoinnit. Ja sitten niin kuin tämmöisellä liikkumisen nykyterminologialla, niin tästä tulee varmaan tämmöinen liikkumisen hybridimalli sitten vammaispalveluihin. Semmoinen mulla tuli mieleen. Mulla nousi sieltä oikeastaan se 80 kehittäjäasiakasta esiin. Ja sellaista jäin pohtimaan, että Espoolla voi olla aika suuria haasteita, kun tässä hankkeessa muuten kehitetään aika laaja-alaisesti tätä henkilökohtaista budjetointia, niin teidän varmaan sitten valtakunnallisen hankkeen tukena täytyy asennoitua siihen kehittämään sitten aika laaja-alaisestikin liikkumisen tuen ohi, tai niitä näkökulmia miettiä sitten ehkä sieltä liikkumisen tuen näkökulmasta. Oliko vielä mulla yksi? Joo, Eksote, Etelä-Karjalan suunta. Minä olen hukannut mun Eksote tossa. No niin. Oikeastaan tähän on aika kiva lopettaa, kun Eksoten hankkeen nimenä on ihmislähtöinen HP. Ja se on varmaan juuri se kaikkien meidän tavoite. Elikkä silloin Eksote toteaa, että pitää ottaa erityisesti huomioon ihmisen toimintakyky, tarpeet, toiveet, tavoitteet. Kuulostaa hyvin asiakaslailta. Näin lakimiehen näkökulmasta. He korostaa valinnanvapautta, itsemääräämisoikeutta ja osallisuutta. Ja kohderyhmästä nostaisin esille, että heillä on erityisesti kohderyhmänä lapset ja lapsiperheet sekä nuoret aikuiset. Eksote nostaa myöskin sen henkilökohtaisen budjetoinnin käytön tuen henkilöille vahvasti esille. Ja erityisesti, mitä ajattelen Eksotesta ja hankkeesta, niin siellä on monella muullakin, mutta he on kehittänyt valtavan pitkään tätä henkilökohtaista budjetointia. Kertoivat itse 11 vuotta sitten tehdystä Lontoon matkasta. Ja siitä lähtien sitä on kehitetty. Ja vielä haluaisin viimeiseksi nostaa Eksoten hankkeesta hyvän HP:n elementit.
Eli niihin kuuluu kokonaisuuden rakentaminen, käytännönläheisyys ja koko elämän kokonaisuus. Mietitään sitä elämän kannalta, kun lähdetään tekemään sitä henkilölle sitä budjettia. Joo. Mullakin mietin nimenomaan tätä lapsiperheet, nuoret aikuiset kohderyhmää, joka Exoten hankkeessa on esillä, ja nimenomaan se niin kuin HB tällaisiin muuttuviin elämäntarpeisiin, että elämähän on kuitenkin loppujen lopuksi harvoin ihan täysin staattista ja lineaarista, että siellä tulee tällaisia tietynlaisia taitekohtia, ja nimenomaan niissä niin kuin HB voi olla aivan erinomainen tällainen ikään kuin joustavuutta ja niin kuin yksilöllisyyttä tuova elementti vammaispalveluissa. Ja sit mä tykkäsin myös että tässä Exoten esitelmässä oli puhuttu ihmislähtöisyydestä tällaisena empaattisena uteliaisuutena. Et siitä tykkäsin tästä ikään kuin termistä. Ja sitten myös mun mielestä on arvokasta, että alueella on tässä työssä mukana näitä vertaisia kokemusasiantuntijaryhmiä. Siinäpä oikeastaan kaikki multa. Haluatko sä vielä täydentää? Joo, no ihan vaan täydennyksenä just ja korostan tätä kokemusta, jota Exotella on kertynyt tosiaan sieltä ihan 2014 lähtien ollut käytössä tämä toimintamalli, niin silloin mua kiinnostaa se, että kun sitä on jo toteutettu, niin taas lähestytään sitä kysymystä, että mitä pitää muuttaa, mitä niin kuin näillä nykytoimintamallilla ei pystytä vielä saavuttamaan siitä, mitä näillä tämän hankkeen tavoitteilla ollaan etsimässä. Ja toisaalta sitten niin kuin alkaa olla jo ihan mittavasti sitä kokemusta sekä asiakkaiden että näiden päätöksiä tehneiden työntekijöiden kokemusta, että mikä siinä toimii ja mikä mättää, niin mielenkiinnolla näitä tuloksia jäädään odottaa. Hei, toivottavasti me ei olla nyt tulkittu ihan väärin teidän niitä hankehakemuksia. Tämä oli aika kuitenkin nopeasti vedetty yhteen, että pyydän meidän kaikkien puolesta anteeksi, jos me ollaan jotenkin jotain teistä väärin ymmärretty. Saatte korjata sen hankkeen kuluessa. Kyllä, onneksi siihen tulee tilaisuus.